Juha Koskiniemi, tämä on haaste. Sinä vastaan minä alkuperäisestä erikoismiehen tittelistä. Keisari Ville Kaukonen on nimennyt mut erikoismieheksi jo tammikuussa. Tämän päivän vieraana erikoismies Markus Martelius, morjesta. Koskiniemi on polttanut kumia APC:n pihalla ja jakaa kaikki valtia otteilla oikeuksia, kuka saa pitää flanellipaitaa ja kuka ei. Koskiniemi, 25.3. kello 12. Sotkan rata, Kauhajoki. Mä tuun sun takapihalle, jotta et pääse karkuun tätä haastetta. Autourheilun kolmiottelu, ensin Legendseillä, sitten Jokkiskupla vastaan mikä tahansa kaksivetonen, mitä tuot paikalle, ja sä saat päättää kolmannen urheilulajin. Paras kolmesta on alkuperäinen erikoismies ja piste.